pikkusen tuli joutuisemmaksi, no toiseen suuntaan ainakin nämä pankat, kun nää tota vähän sitä vivun liikettä niin jatko siitä säijistä vastetta siitä. Vaan se saattaa olla, että siinä on. Siinä on tota eilen tota selviteltiin sitä hommaa, se saattaa olla, että siinä on väärä karaa tuossa pankosiirrolla. Että se, keltä ostettiin nuo lohkot, niin se väärin muisti nuo, että kumpi tuota karaa kuuluu tuolle nosturin käännelle ja kumpi tuota, tai tuolle nosturitelineen kääntäjälle vaan pankosiirtäjälle. Se saattaa olla, että siinä on väärässä välissä on nuo karaat nyt. Pitää vaihtaa niiden paikka. Sitä vähän ihmeteltiin, että kun se on pikkusen niin semmoinen rivakka liikkeelle tuo kääntöpöytä. Nosturinkin pitäisi olla nyt anturi, eikö tuo vaaka-anturi tulossa? Ei tarvi enää tuota laukkoa. Se meni vielä hankalemmaksi tuo homma, kun Mersussa kun ne menee tuo käsijarru, niin päälle kärrystä. Se ei tuo akselipaino hommakaan näytä oikein. Tässä letku ottaa aina irti ja vapauttaa jarrut tuota. Niin sekin ostetaan, meni työlläksi, niin se on pakko laittaa se tuo vaaka. Ei me periaatteessa tulla nosturin vaakallaan, nyt ei muuten tehdä mitään, kun meillä on vaakatunnossa. Tai tuo on tuo optilinkkisysteemi, niin minä kyllä paljon lastasin pelkästään sillä optilinkilläkin. Etten käyttänyt edes nosturivaakaa, vaikka se oli kunnossa. Meillä ei ole tuota nosturivaakalle periaatteessa niin mitään pakkoa. Täällä ei moni edes laita, meidän porukassa on monella uusia nostureita. Ei ole ottanut edes vaakaa nosturi. Ne käy kahtomassa painonta. Sitten akselipainomittarina. Perkeleen ruliikka sinne luisti. Hankki. Niin akselipainomittareilla tuota lastaava.
Minä en tiedä, onko meille vaan sattunut niin maanantaipäivän kappaleita Tamtronin vaakat, että ne ei... Ne ainakaan ne Bluetoothin vaakat, niin ne ei oo pelannut, ei päivääkään. Kunnon. Ne jollain lailla on pelannut, mutta ei niihin niinku voi luottaa. Mutta tämä on se silloin, kun tässä on antureita mennyt tässä nyt sököksin. Niin tämä se on pitänyt paikkansa, tämä öljyvaake. Sitten kun laittaa sanottu. Kun tosi vaakoja kun laittaa, vaan kun ne on sitten taas niin pirun kalliita. Että... Nämä on niin ihme komuroita nämä puut. Lipputanko, kun pannaan tuommoisen pesäpallomaalla nipun päälle, niin sehän ei pysy sitä. Se ei vaan vaakahommista, jokainen tyylillä. Mulle on ihan sama, onko vaakkaa vai ei. Minä kyllä saatan käydä kahtomassakin tuota autosta. Se ei lastaa mättää puut kyytiä, kun alkaa tuntumaan, että on tuota likimaan painot, niin käy vilikasemassa yhden kerran. Ja pannee lisää kouran pari tai ottaa kouran pari pois, jos on liikaa. Ei tarvi kitata, että onko se tuota balanssissa koura, kun painetaan nappia, lappaa kyytiin. Minä jos itselle uudet vehkeet laittaisin, niin en todennäköisesti en laittaisi nosturin vaakaa, kun siitä ei ole mitään. Tai silläkö ei ole niinkö, sitä ei niinkö periaatteessa tarvi mihinkään. Mittaushomman. No akselipainomittarit vaan laittaisin tuohon, mielellään digitaaliset vielä tuohon, mitä hakeautossa käytetään tuohon aisan päälle luukun taakse. Niin. Muuta kuin lappaa menemään vai? Siinä tuossa oli odotella, minä toista tuntia oottelin. Oottelin, kun täällä oli automme tässä ja sitten toinen auto oli vielä tulossa tänne, niin minä oottelin sen matkan, kun se tuli täyttöjä tältä hakemaan. Mäntytukkia tuli tuo toinen hakemaan. Meinasin, että minä otan mäntytukkia ekana, mutta
tämä tuli tuota täyttö ja hakkeen, niin mä otan, että siihen jääpi vängälläkin, niin huomenna menee sahat kiinni, mutta se pystyy tuon toiselle sahalle niin ajamaan vaikka omalla purulla viemään, jos siihen joku puoli nippua jääpi, niin tuota. Täällä kuitenkin havuja on, niin saapi viettyä ne tukit sinne. Tukit saapi viettyä sinne, niin sieltä saapi raakipuita sitten ottaa raakitukkia tuota täytöksi. Tässä on vielä 6 tukkia, niin ne pitää kuitenkin siihen viiä. Siinä on puoli nippua, kun siinä oli niitä 6. Ne menee siinä samalla sitten sinne. Samaa viiä ne männytkin, kun ne on kuitenkin mäntypuukoodilla viiä siihen sahalle ylimmäisesti puretaan. Sitten sahalla tuota sitten on pikkukuusimäärät, niin mittaavat sisään, niin ne on sitten niin sahalle sisään mitattuja puita, niin niitä saapii sitten hyviä. Sahalla on niin oma eränumero, niin saapii sillä sahan eränumerolla viiä sitten täysiä kuormia. Sillä sitä on tehty. Ne ei tarvii niitä rippeitä tosiaan kerreillä tuota ja purkaa ja jättää tuonne pysäkeelle, kun ne tahtoo olla sitten. Että niitä ei muista kukka, että paljonko niitä on ja missä niitä on. Ne pysyy vähän niinku rätingissä siinä. Rätingissä paremmin, kun ne saapi viiä tuonne mäntytukkien seassa mäntysahalle. Takaa tyvellisiä tuossa. Ihmeellinen tuo pino tuossa, kun kuohkehan tuommoinen. Tipuuhan sieltä. Tää sattuu, että ei sattunut kohalleen tämä auto. Oho, nämä tuustatu. Paksu tyvelinen tuonne, niin sehän tasoittuu kummasti. Pyörimään tuonne, otetaan vähän matalemmaksi. Oho, se tuli haarikas, ei voi panna katsoa reunaa, se ei onnistu. Nyt on taas pitkiä lipputankoja, eri tuurin sahuita kuin näin pitkää tavaraa. Täällä on ihan tämmöstä reilu 4 metristä.
tuossa päällä on niin tommosia lipputankoja. No niin. Alkaa vaan päivän valaken, niin mä oon pikkuhiljaa. Vuoden lyhin päivä. Ei se tunteissahan se on yhtä pitkä, vaan valosuussa. No. Miten se tuo keikkasi noin pystyn tuolla ja käännetään tuon tyviin tuonne taaksepäin. Siihen semmonen pikkunetti takaa tyvi kourallinen tuu. Oli meininki vähän kamerahankintoja tehdä tuota. Hommata toinen kamera ja saapi vähän useammasta kulmasta kuvattua näitä kerrallaan. Miettii niin kahteen kahtelut tuossa, minä että kehtaako vaihtaa GoProta, että jos toisen kameran hommaan, niin ottaako DJI aina tämmösen, tai tätä samaa tietenkään, mutta jonkun paremman version tai uudemman version, mitä katsella vielä. Onko niissä niin paljon, että kannattaako alkaa GoPro nimestä maksamaan niin paljon, minä uskon, että niissä niin isoja eroja on. Sen verran paljon olette kahtonut videoita, että pystyy investointeja tekemään. Eihän se haittaa vaikka kahtoo tästäkin eteenpäin ja vähän enempikin vielä. Kanavan tilaaminenhän ei maksa mitään, että saa sitä tilausnappia ihan rohkireilusti painaa. Ja se 3 000 on taas arvontarajaa sitten, sillä on. Huppari on palakintona tai niin palakintona siinä arvonnassa ja sitten todennäköisesti Motonetin lahjakortti. Mitä minä uskallan sanoa summaksi. Tohinkohan minä sitä saanut? Tohinko? No menkö tämän kerran? Motonettiin saa 1 euron lahjakortti. Olisiko ihan ok? Tää kuitenkin on tullut kuukauden sisällä nyt 300 tilaa ja lisää, niin olisiko se semmonen porkkana, jos semmoisen lahjakortin laittaa siihen matkaan.
ehkä tästä tulee nyt 3000 tilaa ja arvontavideo, niin tähän videoon tulleet kommentit on mukana. Ehkä kommentto on mukana. Tähän videoon niin oot tuota mukana siinä 3000 tilaa ja arvonnassa. Sovitaan nää. Elikkä huppari, jompikumpi niistä, mitkä on nytten mulla tuossa tällä hetkellä, niin. Jompikumpi oma mieleen, kelle se nyt arpa on, niin sattuu, niin tuota, saa valita kumpi versio niistä. Ja Joo, tietenkin logo saavi valita kummalla logolla, sillä ympyrämallisella logolla vai sillä tuohon, mikä tulee vasempaan reunaan, vai se painettu tekstiin. Saapi sillä valita. Minä otin vaan nyt tuolle eri värisenä ja eri painatuksilla, niin että kahtoo lähinnä vaan kahtoista fontin kokoakin nyt. Onko se niinkö hyvä? Nyt minä käyn kahtomassa sen painon, pannaanpa tuota nosturi tuohon niin oikeaan asentoon. Melkein niinku justiinsa auto. Pikkusen vielä kourallisen laada siihen lisää. Pitäis alkaa olemaan aika hyvä. Ui iso. Perkele, että ne on liukkaat. Liukkaat on pötyykö. Näytyisikö tuo semmonen? No nyt se meni takaisin siihen perkele kuokkaan. Semmonen mukava takatyven tuossa. Vielä oli numeropuu kaiken lisäksi. Ketinkin yli. Samalla löyly. Kärry sillä, että ne pyssyy tuossa kettiin. Kärry oli justiinsa tällä hetkellä. Tää tuuhun vielä laittaa vähän. Saatana on liukkaa tämä. Nyt on siinä alkaa olla niin, että ne on kutakuinkin.
sininen on keli. Kävi tuossa ulkona. Näyttää vaan synkältä nytten tuota oven läpi on. Kello on... Mitä se on? Missä se näkyy? 10:50. Kato, avupankko on vissiin, on liukurauvat tuota vaateessa, kun ei halua tuota irra. Tuossa on kaikki semmoset, että ne on keskellä kouru. Sitten tarvitaan toinen samanlainen. Komiasti menee punaiseksi taivaanranta taas. Sen verran aurinko näkyy niitä nyt kun loimottaa taivaanranta. Eilen oli kyllä kommea taivastus, pitää laittaa tuo kuvaa siitä tai videon pätkä. Se on itse asiassa TikTokissa. TikTokissa on se videon pätkä, niin käykää kahtomassa, siellä on. Onkohan se tällä Honttastrukingin nimellä, vaan pelkällä Honttaksen nimellä on TikTok-kanava. Siellä on jotta peli, sinne tulee semmoisia peliä, siellä ei ole mitään asiaa. Vaikka ei näissäkään videossa ole mitään asiaa, mutta tuota, siellä vielä vähempi. Niin saa käydä ottamassa sen kanavan haltuun siitä. Silläkään ei mikään hirmu suosio oo. Mutta on 63 000 tykkäystä, kun sillä on. Enempi ajan kuluksi sellaalle sitä. Ja kyllä niitä aina jotta pikkuniksejä löytyy. Ja niitähän on pakko ruveta sitten kokeilemaan itselläkin kotiollossa. Viimeisin minkä näkki siellä, mitä käytiin itse asiassa, mikä aamu se oli, kun oli sitä räntäpaskaa satoa, niin. Tuommoinen varrellinen lumiharja kun on, ja siinä on päässä se jäärapa sitten, ja jääravassa on se reikä, niin ainakin siinä TikTok-videossa, niin no, se rapaisi tuulilasia puhtaaksi jäästä. Niin se ei nostanut lasinpyyhkiötä pystyyn, se sujautti sen lasinpyyhkiä sulaa siitä reiästä. Niin se samalla rapasi sillä reijän reunalla sitten tuon lasinpyyhkiä sulan. No totta kai minä sitä heti testasin, kun oli tarve puhistaa sulat, niin hyvin lähti jäät pois tuosta lasinpyyhkiä sulasta. Kyllä sieltä niin ihan asiaakin joskus tota, mä tuon ovi. Pystyn kolokka. Niin ihan asiajuttujakin siellä on. Joo, minä sinne jotta lastauspätkiäihin laittanut tuota. Taisi olla. Ja mahtava se mulla olla YouTubessa ennen kuin aloin tekemään aktiivisemmin näitä videoita. Niin joskus olisiko se viime syystalavea ollut? Mitähän se on? Voi, olisiko näitä aikoja ollut?
No se on se sama video on tuota YouTubessakin mulla, mutta se on ennen tosiaan kun aloin tekemään näitä tosissaan näitä videoita. Tai tosissaan ja tosissaan, mutta tällä volyymilla mitä nytten. Oliko se joku 19 minuutin tukkikuorman teko. Ajeli siitä sahalle lyhyeltä matkalta, oliko se 6 kilometriä, kun se oli ajomatka sahalle. Se oli nätti käydä illalla omalla porulla ajaa siihen. 6 reissua kävi niitä tukkeja viemässä ja sitten havuja otti palluun. Se oli ihan semmonen päivä, että tuota. Tuntui jo puun ajamiselta. Miten se jää niinkö vähän? Onko ne vähän niinkö liian etulajissa? Alkaako ne keikkumaan? Tässä on aika pitkää puuta alkaa tulemaan tästä nyt. Ottaa tuolta vähän. Siellä on joku seiväs on jo pitkällä tullut pinoon takana valmiin. Ei se ollutkaan seiväs, koska se oli tuommoinen pätkä. Tivahappa siitä pois. Keskelle kouluun. No. Siinähän on pitkällä karahkat. Tänäkään vuonna ei tullut joulukortteja lähetettyä yhtään, ne on tuota joulukorttivarat on lahjoitettu lyhentämättömänä, niin erään nimeltä mainitsemattoman YouTube-videota tekevän puutavara-auton kuljettajan yksityisen virkistysrahasto. Niin sanotusti tuotantotiimi niin saapi käyttää tuota postikortti eikä joulukorttirahat, niin sen verran henkilökuntaa tuota palakit. Tämä tuolta. Että jos tuota jos näette minun vinkkarissa tai ihkussa tai jossakin, niin todennäköisesti on justiinsa nauttimassa sinulle tarkoitetun joulukortin tuota rahoja, niin 0,5 litran annoksena. Lumilautailukamppet päällä. Ja lumilauta hyvin sulan näköisenä, niin suksitelineessä. Mä muistan, kun mulla ei hirveen vanha oo se lumilauta. No se ei silloin uutena, no Rukalta ostin vielä tuolta sitä Rukastore Outletista.
niin, oli edellisen vuoden malli ja ihan uuden Burtonin lava ostin. Ja ei luistanut, ei mihinkään. Mä ajattelin, no ei siinä. Kävin kysymässä siinä pisteen vieressä sitä suksivuokraamosta, kun niillä on suksihuolto siinä. Mutta mitä te maksatte, paatte vähän tuikkua, hierotte pohjaa siihen, että se huilaisi vähän paremmin. Minä sen jätin siihen ja menin siihen pisteeseen istumaan. 7 tuntia, kun minä istun pisteessä siinä. Siinä alkoi tulla tuttuja. Ja että mitä ne täällä kamppet päällä istuskelet, että tuot. Mä en ootko näin ollut rinteessä. Minä että no, itse asiassa olin menossa rinteeseen, vaan se on näkyy ollut se lumilauta mulla. Yli 6 tuntia tuolla voijeltavana. Pitäisikö se lähteä kyselemään, että joko se on valaamassa. Olikohan se sitä vaali, että ne kiinni laittaa ja koko vuokraama, kun minä menin sitä hakemaan sieltä. Vaan sain minä sen kuitenkin mäkille matkaa sitten yöksi, että se ei sinne jää. Ja menen siinä on ne meikäläisen lumilautareissa. Jos muistatte, niin sehän valehteli 1,5 tonnia tuu. Kärryn vaakan. Silloinhan se on. Oikean painan. Mutta kun viksaa lennipuun päälle sen kuntoon, että se joutuu niitä poron kanssa. Tultuuko sinä sieltä pätkä välistä vaan? Tää ei pois, mutta siirtää tänne eteemmäs kuin keikkuu sillä. Otetaanpa tuolta noita latvapuita siihen. Tuo toisin päin. Minä katson, että mahtaa alkaa. Nyt ei voi enää paremmin olla. Tämä kyllä aika tasaisella on tässä, ei kyllä tässä valeheillä. Eilen, että se minä mäessä tein kuorman, niin se lähi ajamaan sitten niin se tonnin tuota valehteli. Liian alipainoiseksi. Mäessä vähän valehteli tuon akselivaakan. Mutta ei mitään hirvittäviä määriä. Noin siihen. Huomisissa. Koivet sisäänhän. Puhelintasku ja takki kiinni. Ovet on lukossa ja standby-tilaa päälle. Työn esto kinttaat käteen tuosta. Ei ole paljon lunta tarttunut tänä aamunakaan. Tiet kiillottunut niin mahdoton, että pannaan siihen pysty suoraan ketiin. On kunnolla veto. Perkele, kun liukas tuo ketti.
Livakka, joo. Oike, heti tuntee kyllä, kun lauhtuu tuota tämä ilma, menee semmoksi kosteaksi. Sitä oli 20, kun minä tulin tänne ja tultiin nyt äsken mehtään, niin se sanoi tuo toinen auto, kun vauhista kahto, niin oliko 16 ennen. Tunnissa tuota lauhtuu 50 astetta. No, tulepa nyt. Ui so, mikä siinä on? Pyöräkoneen rattaasta jäänyt tuommoinen karettua. Siinäpä se oli. Semmonen kyytipä siitä tuli. On se vaan melko sinistä tämä maisema. No joo. Nytpä sitä taas ollaan jatkettu henkivakuutusta vähän yhden ruisleivän verran. Ei muuta kuin kohti punaista taivaanrantaa. Töi valot pois ja lepastot sammuksi ja sinkki tiuka. Niistä on vaan uskoa näihin syrjäkyliin, niin tänne ihan kuule vedetään maakaapelointia ja vissiin onkaan peräti valokuitu, en tiedä. Ei täällä oo kuule. Ei montaa taloa oo, missä on sulat ikkunat. Tää on 1,5 tuntia lasetella ja pitää 1,5 tuntia tuota taukoa sitten. Näin jo tuossa kun ootostelin noita muita, niin vartin piin pohjalle ja valmiiksi. Jos mä olisin nyt pitänyt tuossa pinolla tuota. Tää pinolla, kun siinä siis ootellessa tauon täytteen. Niin. Minä olisin joutunut 3 varttia sitten istumaan tehtaan päässä, kun minä olisin juuri joutunut sinne täältä kerennyt sitten niin täydellä ajoajalla. Ja kun mulla meni nyt jo 2 tuntia 45 minuuttia meni hallilta tänne ajassa tyhjänä. Siihen voi laskea 20 minuuttia, niin 20 minuuttia lisää aikaa, kun kuorma päällä ajaa. Niin tehtaalle oli juuri kerennyt, niin ei tarvi 40, se on se 45 minuuttia, niin se on loputon aika istu. 1,5 tuntia se menee, vaan se 45 minuuttia, niin ohhoi. Vähän eltata vauhtia tuu. Oliko tässä kuin älyttömiä loikkia tässä
esimerkiksi niin pahoja ole. Kesäkelissä tämmösiä vaan pikku rummun nousee. Tässäkin on jo vähän rumpu kohoa. Ei tarvi tuot väjättämällä kiivet. Kun se väjättää jo muuten, niin vielä tosi hiljalleen tuota tuu. On kyllä komia taivas. En tiedä näkyykö ne nuo pilven rajat tuossa. Pitää mulla puhelimella ottaa varalta siihen, niin saa laittaa tuota. Autokin tulee just ihan vasta. Minä muuten puhelin pois. Oliko tämä perinteinen tämmönen auton kuljettaja, että se vaan. Keskellä tietä ajaa, sitten kääntää vaan ratin linkkuun ojaanpäin ja kääntää keulan tuonne penkkaan, niin takarattaat on vielä keskellä tietä. Niitä näkee turhan niin monesti. Tämä ei ollut semmoinen. On kyllä komia taivas. Voi pyhä sylvi ja kaksi muuta tytärtä. Joo, niin tosiaan se arvontahomma, niin tämä video on nyt niinku 3000 tilaajan arvontavideo. Tähän videoon kommentoi mukana, niin oot mukana missä arvotaan. Honttastrukkin YouTube-kanava, huppari. 100 euron lahjakortti Motonettiin. Ja mitta aikarajaa en laita, mutta ei haittaa, jos painelet tästä tilausnappia, niin en pistä ollenkaan pahaksi. Kanavan tilaaminen ei sido ketään mihinkään, eikä se ei maksa mitään. Niin rohkeasti vain kanavaa tilaamaan, niin. Saadaan tosiaan vähän kalustoa lisää tähän kuvaushommaan. Ja niin kuin sanoin jo tuossa lastauksen aikana, niin. Nyt on kamerainvestointi on seuraava eessä ja sen voin sanoa, että siihen menee ainakin 600 euroa. Pitää hommata tuota kaikkia, niin pystyy tosiaan investoimaan näitä laitteita, että ei nämä ilmaisia ole. Ilmaisia tosiaankaan on, ja kiitos siitä, että on katsottu kanavaa. Ja niin se mahdollistaa kanavan kehityksen. Mutta nyt alkaa olla niin punaisena tuossa. Ei se vielä, oli siinä vielä 26%, vaikka oli noin. Eikö onhan siinä vielä varttitankki tuossa? Napsaatin isommalle batteria, niin sinne. Niin semmonen on se arvontahomma, niin ei muuta kuin tilausnappia vaan kovasti painamaan.
pysty kälkkään ja jakaakaan ja peukuttakaan. Minä oon yrittänyt vähän välttää sitä tilaa. Katoppa, riekkoja lähtee. Kauhiaa mä. Niin. Siitä tuli joskus maininta, että miksi sitä pitää sanoa. Joo, ja sieltä tosiaan se on, joo, se TikTok-homma, niin minä nyt katon tämän, kun tähän tuli tää ristiksi. Se on tos 79 on tuota TikTok-kanava, niin sen saapi ottaa tuota tilauksen, ja sitten on Instagrami on Hontastrukking. Sen saa kans ottaa haltuun. Ei sido mihinkään eikä maksa mitään molempien tilaamme. Eikö haltuun ottaminen. Omalle Instagram eli Hontta79, niin sinne en ota enää ketään, jotka on tilaa myös YouTube-kanavan ja sama henkilö tulee, sama profiili tulee kaveripyyntö tuonne henkilökohtaiselle tilille, niin en hyväksy, kun se minä olen rauhoittanut omille juttuille. Sinne on muutamia kerkesi silloin tulla näitä alussa silloin, kun ei ollut vielä tälle YouTube-kanavalle ei ollut omaa Instagram-tiliä, niin muutamia kerkesi sinne tulla, kun se oli julkinen tili, niin vaan ne saapi olla siellä, mutta uusia ei enää oteta vastaan. Ei oteta vastaan. Ei millään pahalla, vaan joku yksityinenkin kanava pitää olla. Facebookia on miettinyt, mutta en minä tiedä. Kehtaako, alkaa tässä olla näitä jo ihan tarpeeksi. Omaa Facebookia, omaa Instagramia, kanavan Instagramia, TikTokki. No Snapchatti on, mutta en minä sitä osaa käyttää muuta kuin kameraa, se on niin monimutkainen kuin vaikka joku siitä, kun ei, siitä nyt ei mitään hyötyä edes ole. Se on vaan enempi semmonen näille, jotka on WhatsApp-viestissä, kun kirjoittaa vaan aina vastauksena joo tai ok. Itse kirjoittaa 500 sivun romaanin verran jollekin viestiä, niin vastauksena vaan tulee ok. Niinkö nyt oli tuossa justiinsa joskus on tullut viestiä, että kun sanoo niinkö asioita aika rohkeasti, niin ei mulla ollut kanavalla tarkoitus, että en minä tietenkään ketään ala haukkumaan täällä enkä mitään semmoista, mutta niinkö nyt oli tullut itse asiassa tänä aamuna oli tullut kommentti, että hyvää realistista pätkää tulee, niin ei mulla ole tosiaankaan tästäkään eteenpäin niin tarkoitus sillä niin sanotusti käsikirjoittaa, eli en mieti mietin mitä sanon tai mitä puhun, mutta yritän pitää niinku kirjoilemisen mahdollisimman minimissä, mitä tulee aika ruhtinaallisesti kyllä muutenkin tehtyä. Niin. Semmoset jätetään pois ja sitten suoraan jotta henkilökohtaa olevat haukkumiset, niin ne kans jätetään pois kokonaan.
että en ala nimeltä haukkumaan. Jotkut valothan siellä vilahti tuolla. Kuusikon läpi tuolla mutkalla tässä on. 29, melkein 90 mutkaa on. Eikö niin, se oli tämä missä oli nämä. Nämä. Tämä katoli Rovaniemeltä joku koneporukka kuulemma. Hakkaa, että joka, jos kahtoo kanavaa, niin minä menen ohi tässä. Se oli minä. Siistiä pinoa siihen tullut. Vähän on vetinen suo, kun on pitänyt oksittaa tuu. Melko lailla painunut tuu. Ei oo jäätynyt, kun se tuli tuon lumen pirulla, niin tuu. Semmonen. Nyt se imasi näkyy tuu. Patterit, ei joku kuusi. Tuu menee tuo loppu, niin piru äkkiä. Tuossa 6% ennen jäljellä, niin sehän tietenkin loppuisi. Minä alan nyt jotta pirun tärkeätä selvittämään. Minäpä pallatinkin tuonne katolla ja kylellä myöhemmin tuossa. Nyt on lähdetty Mersun kanssa tai Mersu on lähtenyt niin epämukavuusalueelle. Mäkien takana ollut. Väjätystä ja väjätyksen perään, niin mehtätiellä kuin valtiontielläkin. Joo. Saappaat nähdä. Se olisi jouluaaton. Perjantai aamu. Ja sattuu vielä, että kello on kohta tasan 6. Ja tämmöstä 15, kun on ollut pakkasta ja täällä kun on kuljettu ja nyt sattaa tuommoista vitiin lunta, niin jokainen vähäkään, joka liikkunut isolla autolla, niin tietää, kuinka valtavan pitävä keli se on sillä. Mutta saattaa se olla, että ne on täältä ajanneet, mutta oliko se vaan, että ne pimmässä taas näyttää vaan niin älyttömältä. Älyttämältä vastasilta. Tai mehtään päin tulleessa tietenkin myötäsiä ne oli. Mutta emme ota paniikkia asiasta. Mäntytukkia on kyytille ja tässä käyvät tuolla Sigforsissa ja sitten sen jälkeen ottaa siitä. Mikähän se oli se kylän väliltä, Kaaliksi ja Luulleen välillä se on siinä. Sieltä palluna havu ja sitten tuon Kaasporin. Ja siinä katsotaan alkaa olla tietenkin näin viimeiselle työpäivälle ennen jouluvapaita.
Savinelli, kun montako päivää siinä tulee huokkailu, lauantai, sunnuntai, maanantai, tiistai, 4 päivää. Tietysti tulleen reunasta tuo polanne on painanut, eihän se ojan reuna ottu. Onko se, olikohan se ykköspyörän kärry sille mikä on? Täällä viimeksi käänny, niin sehän se kaivaa vähän pienemmätkin orkoset näköiselle tuolta lajiasta. Saattaa olla, että sillä oli ykköspyörän kärry. Tällä vehkellä niin se on melkein joka nikaran niin telipantava nousema. Kappean näppäästi on aukastu tämä tieto. No, mä vissinkin tämä umpisen, minä tein millä tämä on tänne umpiseen käyty aukasemassa. Tuo on leveä, mutta viimeinen auraus. Aavistuksen verran kaitan. No, mutta eikö se pitäisi lauhtua ja eikö se joku lumi-inferno ollut taas tulossa, kun ne varoitteli, että jalkakäytävätkin alkaa olla huonossa kunnossa. Aamulla ainakin radiossa sanovat, kuuntelin Yle-Suomen uutisia. Ihme, kun eivät opeta kävelemään ihmisiä kohta. Näkyyhän tuo eilen Iltalehdessä, vaan missä se oli, tai Facebookissa oli otsikko, että asiantuntija opastaa, että miten kaadut oikein liukkaalla, niin sitä päivää odotellessa, että, näin hengität oikein. Alkaa olla semmoista Pohjois-Korea-meininkiä. Ihmisten holhoaminen. Plus sitten, että kun kadut on liukkaata, niin kadulta kantautuva tai kadulta kauppojen tuulikaappiin kantautuva lumi voi olla myös liukasta. Varoukka. Missähän ne oli ne risteks? Panna mä tuosta työpaikan alta. Oh. Se voi olla, että se lähti taas lähti jengi viihtyä. Sove. Tullut kuunneltua, aina uusin tulee kuunneltua ja sitten aloittaa vanhimmasta päästä noita kuuntelemaan noita jorinnoita. Mukava kuunnella ja nauraa räkättä. Eipä tule oikeastaan muita kästejä kuunneltuakaan. Vähän aikaa yritin opetella kuuntelemaan sitä urheilukästiä, vaan ei se ole. Se on joten niin. Miten se on rasittavan kuulonen. Ei jaksa kuunnella. Kahden puun verran jää kärry vaijaksi. No, eipä tuo on. Joo, tästä sitä käännellään ja sitten
Siinä oli melko pitkä nousu tuolla. Ja niissä juokset. Saavi laittaa jo heti tällä risteeksessä teliä vähän kannatukselle, että se ei ala potkimaan tyhjiä. Mutta se saattaa olla, että mäen päällä tai sitten kun tuolla ison tien risteeksessä, niin että missä se mäki oli, että se taas oli kun mehtään tullaan. Niin näytti vaan niin jyrkältä. Niin, ja siinä todennäköisesti kävi. Vittu, kun se on hiastuu vaihe laatikko. Nää on vähän sanuttaa kans. Hiekat päälle ennen kuin pannaan pienemmälle pykälään, niin se ei lyö tyhjiä. Pannaan mä tänne alle vähän, jos tälle joku muukin käypi. Niin kyllä, siinä vaan piti ihan niin oikeasti pykälää. Kosanteli allalla, että se ei jossain mutkassa puske suoraan. Pitää ottaa mersulla puheeksi ihan melkein leuvan alta ottaa kiinni noita työnjohtajia ja kysellä, että eikö näihin oikeasti saa niinkö mitään ohjelmaa. Minä kerran kysyin jo tuolla, sanotaanko, että yhdellä merisuvaristalla, että eikä näitä saa nopeammaksi. Niin sanoin, että no onhan siinä tuo, no tässä on offroad, mutta noissa aikaisemmissa niissä on power. Onhan siinä power. Mä, että on. Mutta ei se, sehän ei se poveri niin mersussa, niin sehän ei vaihda vaiheita yhtään sen nopeammin kuin millään muullakaan asetuksella. Se on vain, että se ja kun eihän se poweri ole muulla kuin automaatilla käytössä. Niin se sillä powerilla vaan vaihtaa herkemmin sitä vaihetta. Ei se vaihe yhtään sen nopeammin, se vaan vaihtaa herkemmin. Isommilta kierroksilta ja pitää pitempään vaihetta päällä. Se ei niinkö ne, ei nuo offroadit ja powerit ja nuo, niin ne ei vaikuta niinkö siihen vaihteen vaihtamisen nopeuteen. Vaan sen, että milloin se vaihtaa ja sitten se pitää vaan pitempään päälle. Ja ekonomi on taas semmonen, että se vaihtaa aina isommalle pikkukierroksilla. Se on ihan niinku haistapaskasysteemi mersulla tämä vaihelaatikko. Tää vaihteen vaihtosysteemi. Jos sen saapi jotenkin laitettua päälle, niin voi kommentoida, mutta näin se on näissä kolmessa mersussa, millä on ajanut tässä talossa. Niin se ei vaikka millä asennolla on tuo vaihelaatikko, niin se ei nopea tuosta vaihteen vaihtamista. Sehän on se tärkeä, että se vaihtaa nopeasti, mutta kun tämä on tämmönen. Nyt meni jo aihepää. Panna mun pienemmän. Nyt. Siinä on noin pitkä viive. Manuaali. Yhtään nopeammaksi et saa. Niin kun Scaniassa esimerkiksi, niin offroad asen. Niin sehän kun napsautat vipua, niin sehän vaihtaa saman tien vaihteen. Tässähän on sekunnin viive.
seuraava ja mielenkiinnon kohe on tuo kylätie, kun minä tuosta lähden tuonne oikealle, niin en kyllä muista. En ole varmaan ikinä ajanut sitä, että minkälainen se on. Tähän asti ainakin, niin siinä oli muutamia nousuja ja laskuja. Ei ole niinku mitään hajua, minkälainen tie se on. Sillä justiinsa ollaan epämukavuusalueella. Mertsun kanssa, kun tähän ei voi niinku luottaa tiukassa paikassa. Mutta saman verran tällä ajamisesta saapi hynkkyä kuin muillakin. Ei se siis sen puoleen. Ehkä jopa vähän enempi, kun nussiutuu tuolla jossain metässä ihan tyhjänpäiväisen takia. Pikkusen laski siihen. Laskee siihen risteykseen. Mistä oikein raikasta. Oliko se ihan risteykseen asti tämän myötän? Meneekö liki se alkaa tuolla nuoli olla? Oliko se perkele, että täällä on vielä yksi nousu? Ei saatu. Tehdään täällä menneen nämä tiet kahta jo valmiiksi tuota ennakkohoon, ehkä tuosta ajetaan vaan suoraan, se vissiin jatkuu niin johtavana tienne tuolla. Mä pyssäätän tähän. Kirjaavun tuonne. Nyt se pitää panna tuo saatana rutiisia päälle sillä, jotta kaivinkone ei vaan mitään miehiä sillä taas höpöttää tuossa. Oliko tässä minkälainen tänne tämä meno? Täytyy tehdä sanoa, eihän tässä ole noussut. Täytyy tähän Sandströmiä ripsauttaa vai ei? Joo, näkyy valot. Oliko iso ahto? Ei ollut onneksi. Oli siellä onneksi kohtaamispaikka tu. Näytti ihan niin kuin se olisi myötästä laskenut alas. Oliko siinä myötä? Keltaisia valoja harvon näkee nämä autossa. Jossakin autossa on pitkiä valoja, on keltaisia. Ennen aikaa niin oli joka jätkällä niin tuminkin lamppuna nyt. Keltaisia hehkuja. Ja sitten oli ne Rainbow-hehkut semmoiset. Luultiin, että ne mukaan näyttää Senonivallalta, vai eihän ne näyttänyt. Katsottu, kun se vetä, se heti katsottu, mies sanoi, kun ajoi halliin. Se, että no, ajovalo hehkusta tulee ainakin heti hylätty. Ne on vihreä. Jaa, en minä tiedä. Mulla ne oli siinä kyllä paikallaan, kun minä ostin. En tiedä kyllä asiasta mitään.
normiselostus varmaan, minkä ne kuulee joka asiasta katsastusmiehet. Joo. Ei siellä kajastele missään valoja. Oho, joku jää tarttu tuohon lassiin. Ei vissiin täällä ole lähelläkään, kun ei tuota. Noin huonosti kuul. Joo, minä laitan tämän nyt videon, niin laitan isommilla volyymeilla. Siinä eilen tuli aika hyvä kommentti. En tiedä, onko kukaan muu aikaisemmin kiinnittänyt, mutta tai edelliseen videoon, niin mulla on äänen taso on pienemmällä siinä kuin mitä mainokset on. Niin minä nyt tämän laitan sillä, että laitan nollaa, vaikka se tuntuu ihan hullulta. Hullulta omaan korvaan, jos minä kuuntelen tuon vaan. Saisi sen äänieron siitä pois, siitä mainoksen ja videon väliltä. Hyvähän tuon tietää, että sillä mainoksia näkyy kuitenkin. Tulopuolta kun kahtoo, niin tuntuu, että niitä ei vissiin näytetä ollenkaan. Tänne tulee... Honttas ajoi puuautolla ja vastaan tuli hillitön kurvi. Tänne tuo on ihan pistotie näkyy. Mä kiertää vaan tonne järven perukkaan tuo. Vastahan oli vielä päällä. Saatana, kun säikäytti tuo kyltti tuolla. Kaapelin vejetty, kaapelin kyltti oli tuolla. Tää tuo ankkurointikieltä kyltti tuossa. Laijassa, niin meinasi juilasta syvämmestä. Voiko sydämettömän, ainakin eksiä kun kuuntelen, niin voiko sydämettömällä ihmisellä niin käydä tai vihlasta edes rinnasta. No ei vitsi. Ei kun vissiin tuo katuvalo tuon väriin heijastaa tuohon penkkaan. Jos ottaa positiivista, niin täällä on niinku suoria on nämä tiet. Niin tuossa ei niin ihan vain suoraan viiva ja tuolta mistä minä tulin, niin joku pari mutka ja sitten on monta kilometriä on suoraan. Ei ole tehty semmoinen mutkaiseksi näitä. Vähän helpottaa tätä näkemistä, että tuleeko siltä ketään vastaan. Ja minnehän mulla pitää sitten mennä. Helvetistä sinne mennä.
Eikä ne tuo noita helvetin polkuja. No kato ihan mehtäauto tehty. Onko? Kyllä se ihan keltainen tie on. Keltainen tie, kyllä se silloin valtion tie on. Emma. No, katastellaanpa tuossa. Joo, nepä ois tukit tuota kipaattuna nytte. Laittattu vinssilöinen jälkeen tuosta. Jälkehen. Mä yritän tehdä nyt semmosen. Mulla itellä ei hirmu paniikkia oo, niin semmosen. Mulla on herranen aika, minkä näköinen tankkaaja oli tuossa. Niin, semmosen step by step videon tästä nosturin perään laitosta. Tällään tämä niinku valmiiksi jo tuot. Tämähän ei oo muuten kuin perutteluhommaa tämä saapuminen tuohon, vaan mä telin alas siitä. Siitä katsotaan sen kerran käsijarru päällä, perutin täältä pois. Näkyy vanha jälki tuossa niin. Nää luulet on aika hyvä. Mennään mä tuon. Täällä on jollakin nosturissa oikea kourahi, kun näkyy grippeni ole. Oi. Anna mä tuon mikki tuonne, että se ei tuu takkihankaa siihen. Sehän saattaa tuota aiheuttaa. Se tuonne pitää tehdä vähän muutoksia tuohon. Tässä pitää mersulla teetettää se. Muutos tuohon. Kun se vissiin, minä käsitin, että se niinkö maasta tunnistaa tuon, että onko nosturi perässä. Ja kun se meni jo vähän liian pitkälle, niin. Näpä puhaltelen tämän. No niin, nyt varmaan kuulee paremmin. Se maasta tunnistaa tuo ajotietokone, että ennen kuin laitetaan nosturi virtajohtopaikalle, niin ei pysty etukäteen laittamaan virtoja päälle tuohon nosturille. Se pitää kävellä nyt mutka tuolla, vaan se pitää käydä ohjelmoituttamassa tuolla, että se on. On
päällä aina kun painaa vain nappia. Meillä on Fastersin liittimet tässä. Eli tämä on niitä, onko nämä mikä drop off. Eli nämä ei tiputa niin kuin öljyä missään vaiheessa. Eli kun letku otetaan pois, niin siitä ei tule öljyä tuota yhtä ulos. Paikalle laittaisin nämä vaan. Pukataan, niin ne menee tuolle. Ja kun ne otetaan pois, niin ne jääpi auki asentoon. Noin. Tuli vähän reunaan, tänne joutuu kävelemään. Tää vähän vetää sitä eteenpäin. Meni liian pitkälle. Moorusalmi. Siis onnettomuuden jälkeen tilanne ohi, tie 81. Posiointi. Mikä? Moorusalmessa kola. Tää kolaa joku onnettomuus. Toivottavasti se on huomenna auki joku minä. Minä pöläytän siitä ohi. Ei kun sehän oli tuossa äskettäin. Kyllä se releen napsahtaa nyt. Katsotaan, menikö ne pialle nuo virrat. No. Ei, on se jännä, että se ei mene eka kerran. Vaikka laittaa tuon johon paikalle. Pitää käydä toisen kerran. Okkelema nyt. Saattaahan se tietenkin olla, että se on verstaastakin kiinni. Että se on ollut koko ajan semmoista helvetin hohoi hommaa sinne mersulla. Minne se meni se tankka? Ja mulla kyllä jää vaivaamaan, että minkä näköinen se. No niin, eli nyt tuota lähettää ensitöikseen, niin kaakosäätimellä tää pystyy ajamaan vaikka täältä. Näyttääkö kuihan se näyttää ylös tämän kamera? Tuuhun se varmaan näyttää. Elikkä tuossa on sylinterille. Eikö mulla ei hanaa? Hanaa auki tietenkin ensin. Elikkä sylinterillä ajetaan. Otetaan mä tuosta vähän sen lumehtua. Ei sillä ole paljon. Tuosta aisan päältä. No ei se kyllä haittaa, siinä on vähän välystä tuossa. Vaikka on vähän luntakin. Elikkä aisat ajetaan ensin. Nyt meni kerralla. Noin, se on perillä. Tuosta pannaan lukko, se lukihtee tämä, että se ei tässä enää luista tämä. Elikkä nyt se on siinä lukossa. Tietenkin siinä pikkusen, siinä on tämmönen hahlo, niin se vähän se huilla. No sitten siitä sylinteri tuohon hahlon keskelle, sitten paaka on tässä. Tämä on vähän pöliä, tämä pitää kääntää eri asentoon ja kääntää tuolta tuo tämä läppähomma niin toiseen suuntaan, elikkä taaksepäin. Se on paljon helpompi, kun sitä saapii painaa, kun nostaa ylöspäin. Eli nyt nostetaan tuosta tuo sylinteri ylös. Sitten se ajetaan tuonne auton perään. Katsotaanpa, se saattaa yltää jopa tuonne. Voi se tämän lumesta tuo. Saattaa yltää jo tuonne. Ei ihan yltänyt. Eli nyt pannaan tähän taempaan. Siitä, että se on varmasti kiinni. Sitten yleensä näissä nostureissa, missä on tämmöiset telineet, niissä on, onko se 8 vai 9 karanin alalohko. Eli ne pystyt ajamaan nosturia ja tukijalakoja samasta ja sitten tuota sylinteri. Mutta nytkö tässä ei ole nosturille ei ole niin alavipuja puomille, niin minä kaakosäätimellä tuosta laitan ja yleti on tuossa. Niin ylettimellä työnnän. Ja sitten samalla tuota sylinteriä vejää sisäänpäin.
Noin, että se menee tota... Menee reilusti. Tuolla on tuolla päässä näkyy niin reikä. Elikkä mikä sitten lukitaan tällä lopuksi. Niin tuo reikä kun tulee tuolta pöyvästä läpi, niin silloin se on niinku sillä on tarpeeksi sisässä. Elikkä nyt vaan vähän tukijalakolle, että se varmasti pysyy ja sylinterillä vejätykselle, että se ei ainakaan siitä lähde luistamaan, eikä se nyt taisi kyllä luistakaan mihinkään, kun tukijalat on lukossa. Että jos se lähtee kallistua jostain kumman syystä, se nousee tuon sylinterin ylös tuolta, niin se tietäähän kaikki, jos sylinteri löysää, ja niin sehän saattaa huilata tuolta. Onkohan tuon minun luokse tulossa joululomalle? No, pitää käydä kysymässä, jos ei kerkeä lähteä. Niin, mitä minä olin nyt tekemässä? Niin, varmaan akku loppuu tästä kaakosäätimestä just. Ja nyt vain. Voi kauhea, kun on lumeessa. Vähän lyhyen. Ja siitä vain. Nostetaan puomi taivasta kohti. Sitten käännellään, niin se ei tyhjää. Vähän kääntelee ja renksuta tuota telinettä. Toiseen suuntaan. Puomi suoraksi. Täältä puolelta tukijalka ylös. Pikku se on. Jäässä taas. Lähtee se. Siitä tukijalka ylös, että se menee aisa yli. Tältä puolelta saa nostaa ylös tuon. Ja nyt kun ne näkyy nuo reijät justiinsa tuolla. Ja siitä vaan. Annetaan mennä ja kahtetta koora ei. Ota talopan nokkan kiinni. Ja. Nyt taas tulla sylinterillä. Vejetään vain. Siinä on vähän semmoista klappia ja se tietenkään sylinteri pietä ihan täysin. Siinä on pikku klappi, niin se ei haittaa, vaikka se on pikkusen kierrossa menossa. Kun ensin aisan nokat ottaa tuonne holokkiin kiinni, niin se kääntää suoraksi. Ja sitten täällä on vielä nämä kiilat, mitkä pitää niin lopuksi. Mutta nyt se ei vielä, kato kun se ei äsken yltänyt tämä sylinteri tuonne etumaiseen loveen, niin se ei väjä tietenkään sisään sitä. Niin se pannaan nyt tuonne ja vejetään. Vejetään loppu. Ja sitten siitä vaan. Sitten siitä vaan. Jalakset ilmaan. Ei muuta kuin puomi kyytti. Oho. Jaa, menikö se liikkuu? Siihen ja tuon lopuksi sitten tuo keulalukko tuohon. Se loksahtaa lukkoa sitten, kun kuitenkin lastutessa vähän liikkuu nostori. Siitä vaan letku nippu sitten. Koukkuu ja menoksi. No, menikö ne väärinpäin nyt? Nyt ne meni oikein. Semmonen oli se opereissani. Niin se täällä tosiaan on, se voi täältä johtua se. Elikkä siinä on nyt se väärinpäin nuo karat. Niin se pitää kokeilla. Tai kyllä se niillä koodeilla, että
miten päin ne tuota... Tuota... On. Semmon. Kyllä jospa se vähän selvemmin nyt näkyy tuo. Nosturi ottaminen. No. Pannaan mä sitä jouset ylös. Semmonen. Minä palaan kyselemään, oliko siinä vielä niitä havuja tuossa. Se kuulosti aamulla, että ei niitä välttämättä ole. Jos ei ole, niin minä lähden työntämään suitet kireällä. Tai ei se suitet kireällä, eikö se silloin jarruta, mutta tuota... Sitä on varuukattu sonnaan. Hallia kohti, hallille. Niin jengi viihtyy aina sanna, kun joku menee hittaasti ohi, josta kuvataan sivusta, niin hallille. Semmonen minä palaan soittelemaan. Joo, kylläpä se alkoi joululomaa nytten. Se ei ole oikeastaan se meidän lanssi, se on tuosta viitteosta yhden ookkerin lanssi, mutta tuota, siitä ollaan saatu, tai ovat ajaneet nyt, onko ne parina päivänä siitä ottaneet havuja tuota, kun ne tulleet tuota viitteosta päin nämä meidän autot. Niin. Ei siinä ollut ja se oli vissiin tulossa nyt hakemaan toinen auto, tai sen firma, oma auto, niin oli menossa siltä hakemaan tukkia, niin kehtaan lähteelle kuulosti, että ei niitä havuja ole tarpeeksi sille. Ja oli sillä ajokone ollut juontamassa, mutta tuota, tienlaijassa ei, se ei uskaltanut sanoa, että on täyskuorma. Minä että no se on viisaan, kun minä ajelen himaan. Onnan tuota jo tälle viikolle. Varmasti on viikkotunnit täynnä. Kylläpä siinä on ihan noko kun loppuu. No joku 50 tuntia jos viikkoon, niin siinä on kyllä ihan tarpeeksi. Ajotunteja on jo 36 tuntia 19 minuuttia. Tästä menee vielä pari tuntia. Ei sitä mene ihan 2 tuntia. Mutta kuitenkin. 38-9 ajotuntia, no onhan siinä ihan tarpeeksi. Pitää siihen melko paljon, tää on melko pitkä, täytyy olla ajomatka, että saa sen 45 tuntia viikkoa ajoaikaa tähän. Minä en edes muistakaan, niin no silloin 1,5 vuotta sitten kesällä, kun olin tuolla etelässä silloin ajamassa, niin sillä ne piti vähän niin kuin jarrutella, ettei mene yli no, ajo, niin kuin kokonaisajoajat. Että autossa kun asuin, niin sitä lähti heti kun tauko oli tänne ja ajoin niin pitkään kuin ajoaikaa vain riitti, niin silloin tuli ruhtinalliset ajoajat. Mutta täällä niin kuin normi kotiollossa sitten kun on ollut, niin. En kyllä muista, onko tullut täysiä 45 tunnin ajoaikaviikkoja, kun saattaa olla peräti se ensimmäinen talvi, kun oli silloin tässä töissä, niin se on 4 vuotta sitten, niin silloin ajettiin paljon tuolta Pajalan yläpuolelta ja sieltä, niin helvetti, ne oli niin pitkiä matkoja, että eihän ne kun havukuorma, niin kun kävi hakemassa, niin sehän oli pelkästään havukuorman kävit hakemassa, niin se oli jo päivä täynnä. Juuri, no jos siihen lyhyemmälle matkalle sahalle oli tukkia, niin sen kerkesi viiä ja sitten ottaa kuitukuorman päälle ja hallille ajan, niin juuri ajoaika riitti. Niin silloin on tainnut tulla tällä niin kuin kotimaisemissa, niin täyvet tuota viikkoajotunnin. Nepä on normaalisti
mitähän tuota sanois, 30, nää luulit, että varmaan 35, 30, jos sanotaan, että 35, niin ei hirveätä tuu heittoa siinä, niin. Toivottavasti tuleehan siinä lastaukset sun muut päälle sitten ja porukuhommat ja jonottamiset, niin siinäpä se tulee se 50 tuntia aika nätistä. Nyt saapi kyllä, kun on ajoa, niin saapi tehdä kyllä tunteja niin paljon kuin kehtaa vai ajaa. Ai ja mikä siinä, kun maksetaan niin kuin pitääkin maksaa. Semmonen, niin tuota. Tässä melkein rasvata nosturi, jos siinä ei tuota ole autoa hallissa. Jos siinä on joku on halliin ajanut. Jos ei päällikkö joulun aikana rasvaa, niin pitää itsellä rasvata tuota keskiviikko aamuna. Mikä se paperipussi oli tuossa? Mennään vähän semmoinkin melko livakka tuntoiseksi kohta nämä raetteet tässä nelostiellä, kun se tuota lopetti tuon Tuhnun satamisen. Sahalle meni tuosta nosturilta lähiä. Sahalle lähi ajamaan tuossa. No se sanoi se kaveri, se meidän kuski tuossa. Se tuli aamulla sieltä sahalta, niin se, että koko matkan tuosta nosturi jättöpaikalta, niin vähän matkaa luuleosta alaspäin, ja niin kun käännyttiin sinne sisämaahan päin sinne sahalle päästen, niin saa melko pitkälle ajaa, kun se, ennen kuin se loppui se vesituhnu. Aivan on. No, näkkeehän nyt tuosta peilin varrista, minkälaiset kelit ne on ollut. Tämä on aivan puoli senttiä paksuja jäitä on. Vänkärin puolella on vielä enempi. Keolahan on ihan lisää valot näkyy olevan tuolla sahalla, kun puisteli autoon, niin aivan jäätynyt umpeen. Tää käydään vielä tankkaamassa tuossa Kaasporissa melkein Sirkkelä koolla, niin siinä on nopeat pumput, niin tuota. Käydään siinä tankkaamassa. Appluekin on tuota taas tankki tyhjä. Melko kova. Minusta tuntuu, että tämä on vähän turhan paljon syöpi appluita, vaan onko se sitten jo kun se, että kun se syöpi tuota ihan sama minkälainen pakkaskeli se on, niin se syöpi tuota appluita koko ajan sen verran. Taas on vissiin sen verran hyvin lämmitetty tuo järjestelmä, että se toimii. Scaniahan oli semmoinen, että se on missähän se pakkasasteessa se heitti syömästä. Olisiko se joku 13 asteen hujalkalla, miten se oli. Sen jälkeen niin sehän lopetti tuota käyttämästä appluita. Tuota laavella niin monesti tarvinnut tankata, kaksi pakkasia oli. No, tälle näkyy kelepaa. Kun minähän tankkasin maanantai-aamuna silloin Pajalassa. Olisiko sinne mennyt joku 50 litraa. Ja sitten keskiviikkoilta se taisi olla, niin johtaja tankkasi silloin niin 50 litraa. Elikkä se on 50. Elikkä se on nyt niinku viikossa syönyt no karkeasti semmonen 90 litraa. 80-90 litraa niinku 10-9 vuoro. 9 vuoroa ajettu.
jotenkin vaan tuntuu vaan tietenkin sekaan ja jäljiltä, kun sille ei maistunut se atpu, en tuntuu vaan niin älyttömältä. En muista, miten se kamerapeilin mersu silloin uutena se, mutta kyllä se siinäkin sillekin kelepasi se. Mutta minä ajoin sillä paljon silloin yksin kyllä. Mä nyt ollaan kahta vahtia ajettu. Tällä säästelty sitä vanhaa mersua yhden vuoron ajon, että se kestä sen aikaa, tai ettei siihen mitään tyhjän päivästä tuu saapi sen Volvon sieltä tallista liikenteeseen. Ei siinä enää, kyllä minä luulen, että se on jouluaikana, jos se kehtaa laittaa siihen, mitä siinä vähän asia on, niin käyn on ensi viikolla sillä ala ajamaan. Kun sille ei mitään väliä enää niin rekisteröinninkäs suhteen, kun se on jo rekisteröity se auto, mutta. Se otetaan vaan tieliikenne käyttöön. Niin. Tuot. Sitten kun alkaa ajaa, että se on niin aavistalla, eli pois liikenteestä nyt. Semmoinen tälle videolle ei nyt hirveästi tullut, tai ei nyt oikeastaan tullut lastausta ollenkaan. Tää kahtoo, liitänkö minä tämän johon. Mutta tulipa tämmönen raativideo vähän. Ajeluvideo niin sanotusti. Juu.